Morjesta, valkoinen Tampere toistaiseksi. Pienen lumen peitteessä loskakeli ja katuosuus ratikkaosuudellakin lätäköllä, että on ilmeisesti plussalla, jos ei ole suola tuollaiseksi laittanut. Mutta kyllä täällä semmoinen leuto talvipäivä on, että pakkaset, niitä tässä on ollut, mutta on myös loskakeliä ja näköjään ne jatkuu tässä lähellä nollaa. Eurovaaleissa kannanotto. Ei vain ratikka liikennettä huomioiden, vaan miltä katunäkymä näyttää. Valitettava pettymys on, että Suomessa harvassa on ne puolueet, jotka ottaa kantaa katunäkymään. Kaikkihan on aina rasismia tai jotain muuta, jos otat asiaan kantaa ja joutuu käyttämään erilaisia piilomerkityksiä savolaiseen tyyliin ja sitten vastuu kuulijalle. Mutta yleiseurooppalaisen turvallisuusrakenteen takia niin täällä on tuhottu asekantaa ja Suomessa tämän KGB Halosen takia rapautettu ja on siinä ollut Putinin nauramista, kun antaa kissan tälle KGB Haloselle ja täällä vastineena tuhottiin omaa asekantaa Ahtisaareen ja aikaisempia hankintoja. Sveitsistä ja muualta polttoleikattiin piippuja erilaisista ilmatorjuntatykeistä ja muusta kalustosta poikki ja tuhottiin sotilaskypäristä alkaen panssarivaunulla yliajaen, ei myyty edes keräilijöille, vaan romurautana USAhan. Ja nyt sitten herätään, ostetaan aseita moninkertaiseen hintaan, niin kuin Ruotsissakin, niin 2-3 kertaa enemmän pitäisi varata varoja, kerta aseistuksen hinta on noussut ja saatavuus heikentynyt. Kerta tuotantokapasiteetit ajettu alas. Joten sellaiset puolueet, jotka nyt toimivat kuin ryssän desantit, kuten aiemmin kaikki valtapuolueet, vasta helmikuun ryssän laajennetun Ukraina-sota-operaation seurauksena niin alkoi lehmänkello kiikattaa hätää ja NATO-jäsenyyttä. Ja edelleen Suomessa on tällaisia puolueita, kuten Sinimusta liike ja kommunistinen puolue ja jotain muuta vastaavia ryssän perseröikiä, jotka kuvittelee, että Suomi muka kykenisi puolustautumaan 200 panssarivaunulla ja täällä olisi kaikki huoltosuhteet taattuja. Ei todellakaan. Tuossa lokakuun lopusta 17. helmikuuta 2024 niin pelkästään ryssän hyökkäys Advikan alueelle tuhosi yli 350 saksalaista panssarivaunua ja erilaista muuta panssarikalustoa vielä enempiä. Yli 47 000 ryssää menetti hengensä, että nämä massat ja määrät, maa joka tuottaa pelkästään yhden kaupungin valtaamiseen tuollaiset tappiot ja jatkaa hyökkäämistä, niin kyllä siinä tarvitaan voimakasta liittoutumaa. Joten nämä on ihan Sinimusta liikkeellä ja verrannollisella kommunistiliikkeellä ihan yhtä tyhjän kanssa, että Sinimusta liike kusettaa, sillä ei ole mitään tekemistä isänmaan kanssa, vaan alistumista ryssän apina klaaniksi, jos Suomesta mukaan irtaannuttaisiin NATO-jäsenyydestä. Päinvastoin nämä USA ja Englannin keskinäiset sopimukset ja asetuotannon ylösnostaminen on ykköstä. Ja asetuotanto ja kaikki muu pitäisi tällä naurettavalla BKT:llä nostaa vähintään 6% ja rajaturvallisuudessa pyrittävä siihen, että miehitetyt alueet palautetaan muillekin kuin Ukrainalle, myös Suomelle, Saksalle, etc. ja Moskovan oblasti hajotkoon. Käytettävissä eurovaalien jälkeenkin kuntavaaleissa, eduskuntavaaleissa vapaussotoriat@gmail.yhteydenotot. Se on moro, Herran siunausta Tampereelta 21. päivä helmikuuta 2024.